Tällä videolla näytän, kuinka Ajas-asiakashallinnassa laskutetaan tapahtumia. Aloitetaan klikkaamalla laskutus ja valitsemalla valikosta Uusi lasku. Voidaan myös klikata laskutuksen pikanappia. Ohjelma avaa laskutuslomakkeen. Aloitetaan kirjaamalla asiakkaan tiedot. Klikataan Hae kautta Uusi asiakas, jolloin ohjelma avaa lomakkeen, johon voidaan joko kirjoittaa uuden asiakkaan tiedot tai liittää vanhan asiakkaan asiakaskortti. Vanhan asiakkaan kohdalla voidaan myös aloittaa kirjoittamaan nimeä hakukenttään ja valita asiakas pudotusvalikosta. Valitun asiakkaan asiakaskortin saa avattua klikkaamalla Avaa asiakaskortti. Kalenterivalikosta voidaan valita, miltä ajalta laskuttamattomia tapahtumia halutaan laskuttaa. Sen jälkeen painetaan Laskuta asiakkaan laskuttamattomat, jolloin laskutettavien tapahtumien tiedot ilmestyvät alla olevaan kenttään. Seuraavaksi siirrytään laskun tietoihin. Jos maksaja on eri kuin asiakas, maksajan voi valita klikkaamalla Valitse. Jos halutaan maksajan nimen eteen merkintä C/O, täytyy tähän ruutuun klikata Ruksi. Maksajan saa poistettua klikkaamalla Poista. Saaja-osioon ohjelma täyttää automaattisesti asetuksiin kirjatun yrityksen nimen, tilinumeron ja pankin. Laskuun voi myös valita työntekijän pudotusvalikosta. Laskun numero ja viitenumero generoidaan automaattisesti, kun lasku tallennetaan. Laskun päivämäärän ja eräpäivän voi valita kalenterivalikoista. Maksu- ja lähetystavat valitaan pudotusvalikoista. Laskun voi merkitä lähetetyksi tai perinnässä olevaksi. Sen voi myös tallentaa PDF-tiedostona, lähettää sähköpostiin tai laskutuspalveluun, maksaa tai tulostaa siitä kuitin. Laskutuslomakkeessa on välilehtiä, joilta löytyy erilaisia toimintoja. Lisätiedot välilehdellä voi kirjoittaa lisätietoja laskusta. Ne voi myös tulostaa laskulle. Maksusuoritukset välilehdellä voi merkitä laskulle maksusuorituksia. Maksuhuomautuksia voi lisätä maksuhuomautukset välilehdellä. Klikataan Lisää uusi, jolloin ohjelma luo uuden maksuhuomautuksen ja sille tulostettavan viestin. Viestiä voi muokata. Maksuhuomautuksen voi tulostaa, luoda siitä PDF-tiedoston tai lähettää sähköpostiin. Maksuhuomautuksen saa poistettua klikkaamalla Poista. Laskutettavien tapahtumien tiedot näkyvät harmaassa kentässä. Näytä painiketta klikkaamalla ohjelma avaa kyseisen käynnin hallintalomakkeen. Poista painikkeella saa poistettua tapahtuman laskutuksesta. Laskutukseen voi lisätä uuden tapahtuman valitsemalla sen pudotusvalikosta ja klikkaamalla Lisää rivi. Tapahtuma ilmestyy harmaaseen kenttään. Poista tietokannasta painike poistaa valitun tapahtuman tietokannasta. Lomakkeen oikeasta alakulmasta löytyy painikkeita, joilla voi suorittaa lisää toimintoja. Tapahtumat voidaan merkitä maksetuiksi klikkaamalla Merkitse maksetuiksi. Laskun saa tulostettua klikkaamalla Tulosta ja poistettua klikkaamalla Poista. Jos lomakkeeseen on tehty muutoksia, täytyy klikata Tallenna, jotta muutokset säilyvät. Laskutuslomakkeen saa suljettua painamalla Sulje.